huomenta kaikille. 3. viikon toinen lomapäivä, eli tiistai menossa, ja tultiin tänne meidän vanhalle kausipaikka-alueelle SFC Kuusistoon. Kello on tossa 9 pintaan aamulla ja tämähän sijaitsee täällä Kaarinan kunnassa Kuusiston saaressa ja on tämmönen pieni nätti merenranta-alue. Noin 70 paikkaa, josta noin puolet kausipaikkalaisia. Ja tosiaan Turun keskustaan se vajaa 20 kilometriä. Ja Kaarinaan noin 10 kilometriä, Paraisille noin 10 kilometriä tästä. Ja tosiaan täällä on tämmönen hiekkapohjainen uimaranta ja siitä löytyy laituri uimatikkailla sitten, että siinä voi käydä uimassa. Huomenta. Tullaan just tähän Naantalin satamaan. Siinä meidän paatti näkyykin ja olisi tarkoitus Kapellskäriin mennä sitten tänään päivälautta tosiaan 10 lähtee ja tässä päästään jonoon näköjään. Jonossa muutama muukin. Kyllä. Ollaan 1,5 tuntia ennen laivan lähtöä jo hyvissä ajoin täällä. Ei mitään kiirettä. Jatketaan tuolta laivalta sitten kuvaamista. No mitkä on fiilikset? Ei mitään. Varattiin hyttikin tuohon matkan ajaksi, niin. Viedään vähän kamoja hyttiin ja päästään suihkuun ja muuta. Niin suihkurekkana Ruotsiin. Nonni, nyt on popsu paikoillaan. No niin, sinne jää Naantalia kohti Ruotsia sitten. No niin, nyt on final sale, eli loppuun myynnissä 2 € kuule kaikki yläosat siitä. Ainakin 3 lähtee mukaan, jahka löydetään oikea sävy. On muuten aika kivat tämmöiset pyörivät korituolit tässä. Käännetään kameraa, niin tämmönen kyllä kelpaa. Näin se menee. Nyt menee. Tintti mukaan. Kyllä, ei ole mukana. Jes, kiitos. No niin, siellä kaukaisuudessa näkyy Korppo-Hutskari. Lossi, tollakin on joskus menty. Ja autokannellakin on tilaa. Hienosti. Longnäsissä joskus 2 jälkeen iltapäivällä ja siitä sitten vielä 3-4 tuntia Kapellskäriin ja laivasta pois ja kohti länttä. Siinä on joku reilu 6 tunnin ajorupeama sitten. Katsotaan, vedetäänkö tänä iltana vai jäädäänkö johonkin yöksi. Täällä on Tintti. Tintti ottaa Sanikkaa täällä hienosti. Sieltä. Näihin tunnelmiin ei ollenkaan huono meininki täällä. Herra mekaanikko, mitä teet?
En tiedä pitää semmoista ääntä. En tiedä onko joku laakeri vai voiko tää jarru jotenkin pitää tuommoista ääntä. Tässähän on ollut nää satulat jumissa. Satulat jumissa aina välillä. Että ei tälle nyt muuta voi tehdä. Katsotaan se, veikkaan, että ei ole mitään vaikutusta juttu. Mutta käytetään toi satula auki. Katsotaan, että se liikkuu siinä herkästi. Ei mitään pientä askaretta, tosi lämmin ilta. Ollaan tultu Kapellskääristä joku 150 kilsaa. Niin ei oo mitään kiirettä, niin nukuttiin hyvin laivalla tossa iltapäivän unet, niin jaksaa painaa. Ja alkaa vaikuttaa aatun toiminnalta pikkuhiljaa, mutta ei mitään. Jatketaan tästä. Raportoidaan jos auttoi. No niin, arvon leidit. Nyt me ollaan täällä tämmöisellä kalliopiknikillä. Iltapäiväkaffeella. Se on se, Terhi ja Tiinan kanssa. Ja meillä on kaikkea herkkuu, mukaan lukien mustikka, piirakka ja jäätelö. No niin, täällä ollaan Halden-nimisen kaupungin läheisyydessä täällä Göteborgin ja Oslon puolessa välissä lähellä E6-tietä. Eilen tultiin ja ajettiin tuommoinen 7 tuntia tuolta Kapellskääristä tänne halki Ruotsiin ja ystävien luokse kylään löydettiin tämmönen pieni kyläkapakka täältä. Lähdetään tutustumaan minkälaista tarjontaa täällä on ja tuolla vuonon toisella puolella näkyy Norjan puolta sitten ja siellä on joku kollega näköjään puskaparkissakin tuolla rannalla ja tämmöstä täällä aurinkoisessa Ruotsissa. Käydään ottaa parit pisset ja nautitaan illasta. No niin, siitä sytytyspaloilla hiilet tulille ja sitten meillä on jotain tämmöisiä puujuttuja täällä vedessä, niin kostutellaan niitä vähän, ei pala niin nopeasti kun ne on vedellä kostutettuja ja katsotaan mitä ihmettä tästä syntyy. Good to close the door because Okay. this stinks. Okei. Sitten täällä on lohet odottelee grilliin pääsyä. Mielenkiintoista grillaamista. Nyt on päästy siihen vaiheeseen, että hiilet alkaa olla valmiita täällä ja sitten niille tehdään jotain. Katsotaan. Siihen levitellään ja sitten tulee nämä puulastut, jotka oli kasteltu vedessä, niin ne ei pala. Noin ja vielä viimeiset sieltä. Jotain lehtipuuta ritillä paikalleen ja siihen sitten itse tuote ja kansi kiinni ja 25 minuuttia. Okei. Más o menos. Okei. 25 minuuttia annetaan muhia siellä ja sitten tuote on valmiiksi syötäväksi. Ja tänään kyydit tarjoaa tämmönen Eviruden E-tekki 150 heppanen. Näillä mennään. 45 solmua.
tämmönen merikaapeleita valmistava tehdas. Täällä on jouduttu räjäyttämään tätä huonoa pohjasta, että tommoset isot alukset on päässyt tänne. Saatu lisää syvyyttä tälle huonolle. Amerikka, mutta ehkä me ei lähdetä kokeilemaan näin pienellä vedellä sinne. Täällä mennään tukka suorana. Tällä pienellä kallioluodolla liehuu tuolla, en tiedä näkyykö kameraan, mutta merirosvolippu. Ehkä on parempi pysyä vähän kauempana. No niin, ja kaikkia miehiä kiinnostaa tietysti moottoritekniikka, niin mä kattelin tuo Evinruden suoritusarvoja tekniikkaa, niin 2,6 litrainen V6 ja yllättäen 2-tahtimoottori, joka ainakin minut yllätti, että näinkin iso moottori on 2 tahti, mutta näin sitä oppii. Painoahan tuolla moottorilla on 190 kiloa, että ei sitä ihan yksin kanna sinne veden vajaan. Mutta ei se varmaan ole tämän kokoisessa veneessä tarkoituskaan. No niin, nyt ollaan täällä Lahden pohjukassa ihan. Kato, kollegakin menee siellä. Back in the boat. No niin, nyt tultiin tämmöiseen suojasaan poukamaan ja pistetään vene tuohon pojuun kiinni ja ruvetaan vähän chillailemaan sitten. Kenties tytsyt käy vaikka uimassa. Katsotaan miten meidän käy. Sieltä. Tämmönen mesta, tossa olisi tommoista komeata hyppykallioakin, jos joku. Niin, nyt on sitten käyty uimassa, miltä se tuntuu? Ihanaa. Ihanaa. Ihanan lämmin vesi. Ihanan lämmin vesi, okei, selvä. Mitäs muuten? Tykkäsit? Ensimmäinen kokemus tälleen veneestä käsin Kyllä. ilmeisesti. Ja... En oo hypännyt veneestä koskaan aikaisemmin. Upeata. Haluatko kokeilla vielä uudelleen? Maybe. Maybe. Okei. Okay. Pieniä haasteitahan aiheutti nämä uimatikkaat, koska ne ei tuu niin alas tonne veteen, että joutuu vähän punnertaa käsin, mutta sieltä noustiin. No niin, täällä ollaan edelleen samassa paikkaa, pikku ruokataukokin tässä pidettiin ja vaikka onkin oranssi lippis, niin hankkijalokot puuttuu, muuten on kyllä todella tyylikäs kokonaisuus. No niin, nyt jätettiin poiju sinne ja Tiinan uikkareiden alaosa myös ja lähdetään kohti mökkiä. No niin, hyvää aamupäivää Strömstadista. Tultiin tähän merenrantaan, pieneen merenrantakaupunkiin. Tässä ystävien mökin läheisyydessä. Tää on suosittu kuulemma. Kesäisin Norjan puoleltakin tullaan paljon tänne ja pari tosi upeata leiritaluettakin tuossa oli merenranta näkymin ja toki vähän tämmönen pilvinen, hieman sateinen päivä, että ei pääse niin edukseen, mutta mielenkiintoista.
No niin, kaikki lapset ja Karkin ystävät, Milla ja Joonas. Täältähän näitä löytyy. Löydettiin tämmönen karkkipuoti irttareita notkuen. Tuolta löytyy lisää ja vielä kolmas rivikin siellä. Ja sitten on pelkkää karkkia koko kauppa siis. Löytyy pusseja ja tynnyreitä ja ties mitä. Tämmönen puoti. No okei, on täällä vähän näköjään limpparia ja energiajuomaa ja sipsiä sun muutakin, mutta kaikkea tämmöstä herkkujuttua. Mut me jatketaan, otetaan tosta pikku yrttäripussit ja jatketaan kauppakeskuskierrosta. Tää on lähellä Norjan rajaa, Ruotsissa on ilmeisesti halvemmat hinnat, niin käytännössä noi parkkipaikat on täynnä norjalaisia autoja. Että jonotettiin tommonen 2,5 kilometriä tänne. Toi parkkipaikka ei vain vedä tällä ihmismäärällä, niin kummastakin suunnasta oli tähän ostoskeskukseen, joka sijaitsee keskellä ei mitään. Täällä Ruotsin puolella peltojen keskellä vähän niin kuin Tuurin kyläkauppa tulee mieleen kokonsa puolesta. Tämmösiä. Mokka. No niin, aloitetaan perinteisellä no niillä taas. Ja nyt saavuttiin Haldenin keskustaan. Eli tänne Norjan puolelle, missä eilen käytiin veneellä siinä satamassa ja nähtiin tuo sama linnoitus sieltä mereltä käsin. Nyt pörrätään täällä autolla sitten ja katsellaan maisemia. Miltä näyttää norjalainen pikkukaupunki täällä Vuonojen rannalla. Täältä se näyttää. No niin, nyt on vielä paremmat näkymät. Ei toi maavalli estä mihinkään suuntaan. Elikkä itse asiassa tuosta tultiin veneen kanssa eilen ja käytiin tuossa satamassa lenkki ja lähettiin sitten tonne Vuonoa tonne päin ystävien mökille takaisin. Moikka! Se on sunnuntai 3. lomaviikon viimeinen päivä ja just sain tuossa editoituu ton videon ja tästä sitten lähdetään varmaan kolme vuorokautta oltiin tässä ystävien luona täällä lähellä Norjan rajaa ja tästä lähdetään sitten pikkuhiljaa valumaan tonne Kapellskäriin kohti. Toki 10 päivää on vielä aikaa. 29. päivä on paluulaiva, että monenlaista ehditään nähdä tuossa matkalla varmaan ja sieltä sitten ensi viikolla taas uusi video ja ei mitään, kiitos kun katsoit tänne asti ja muista tilata kanava ja peukuttaa. Moi moi!